kärsimätön Järvinen. Tavallinen Järvinen kummastelee kuistilla. Tähänkö jään? Rullalaudan kaveriksi koko kesäkaudeksi. Odotahan, minä haravoin ensin viime syksyn tammenlehdet. Teen niissä kasan. Heittäydyn selälleni, suljen silmät ja näen. Miten ilman lauhtuessa kaikki lumi tarrautui nuorten koivujen oksiin, talven törröttäjiin, pyykkinarun pintaan, ruusunmarjarisukkoon ja katajan neulasiin. Maisema hohti puhdasta valkoista, mitään ei saanut rikkoa. Kiipesin katolle, mistä näin jättiläisen levittämän valkean peiton, joka varoittamatta hypnotisoi minut. Sääreni lakkasivat tutisemasta, vatsani lepattamasta. Nousin seisomaan kattosillalla. Muutuin lumenhaltijaksi, vitimaiseman valtiattareksi. Taruolennot eivät pelkää korkeita paikkoja. Herätys on kevät, huutaa Järvinen. Hetkinen, kiinnitän vielä riippumaton ja saksin herukkapensaat. Älä Järvinen hermostu. Takatalvi jo koputtelee.